Ohjelmoinnissa, koodauksessa tarvitsemme aina muuttujia. Ja niitä määritellään yleensä heti ohjelman alussa. Jos määrittelet ne heti tässä alussa, ne ovat käytettävissä koko tämän ohjelmasuorituksen aikana. Jos määrittelet muuttujan ainoastaan tässä setupissa, se muuttuja on käytettävissä ainoastaan täällä aaltosulkeiden sisällä. Jos määrittelet taas tässä loopissa, se muuttuja on käytettävissä tämän loopin sisällä. Ja taas tämän jos määrittelet tämän silmukan sisällä, tämä i on ainoastaan käytettävissä tämän silmukan aikana. Arduinossa käytetään erilaisia numeerisia muuttujia. Jos tarvitset kokonaislukuja, sinun pitäisi tietää, kuinka suuria arvoja tulet tarvitsemaan. Jos pärjäät positiivisilla maksimissaan 65 000 suuruisilla, voit käyttää unsigned integeriä. Negatiivinen ja positiivinen int ulottuu tästä miinus 32 000 plus 32 000. Taas long menee miinus 2 miljardista plus 2 miljardiin ja ilman etumerkkiä sitten taas runsaaseen 4 miljardiin. Desimaalilukuja tarvitset usein, kun haluat tehdä matemaattisia laskutoimituksia, esimerkiksi antureita käyttäen. Tällöin sinun pitäisi huomioida, että maksimitarkkuus näissä on tämä 6-7 merkkiä. Eli tämän tarkempaa et Arduinolla voi laskea. Kun määrittelemme näitä muuttujia, se tehdään seuraavasti. Tässä käytän vinoviivaa kommentoinnissa, eli tämä ei liity tähän muuttujan määrittelemiseen. Kun määritellään, valitaan ensin tyyppi, ja tässä tapauksessa integer, seuraavaksi muuttujan nimi, ja halutessasi voit määritellä arvon jo tässä alussa. Ja jokainen lause päättyy puolipisteellä. Jos emme käytä etumerkkiä, niin integerin eteen tulee unsigned. Tämä taas on long, ja annamme sinne sille nimeksi laskuri 3. Ja laskuri 4. Ja lopuksi float. Ja tällä tavalla voimme määritellä näitä muuttujia.